Kunnon beisse. Jolosväk. Pakko ottaa huitsu. Ja testaillaan pikkukirvestä saatana. Heittäkää siihen aika parinen. What? Joonta sanoi mulle, että mun pitää mennä omaan koloniin, niin mä nyt sitten menen tänne. 5/5. Ihan paska. Aapeli, kamera! Missä? Missä palaa? Aromea! Tästä tulee ihana metsän tuoksu. Ei vittu. Jotain randomia. Mä haluun aromeita mun paitaa. Juoksee lenkkiä. Saako sairas nyt? Onpa se toi paska. Ei helvetti! Savumerkkiä meno. Just rejoice with the boys to On ihan hyvä vielä. Onko jotain viisauksia taas? Et arvaa mitä mulla on. Kato! Tää on tämmönen ESN korkkaus vihde. Ah! Beard. Sportsbank-sekki. Yeah, my beard. Joku tonnin talvista lähtee nopeasti karttaan. Helvetin hyvää! Jeesus elää! Me mennään! Onks noin niitä saatanan mekkareita? Saatanan perkele vittu lolli vittu pelasin toppi vittu saatana. Onneksi. Ei oo. Se meni oikeesti. Anne sä oot siellä nyt. Limonaatia. Kato, pillu. Se on syyliä. Pystykö piirtämään pillunkin? Se on syyliä. Joo. Herran jumala. Onko jotain sanottavaa vielä? No siinä vittu sä kuvat aina ihan paska. Ei mulla muuta.